Kolmannessa osassa saavutetaan vihdoin itäraja ja ajetaan tie, joka on ollut ajettavien teiden listalla jo pidemmän aikaa. Päivä valkeni taas aurinkoisena ja aamupala oli erityisen hyvä tässä hotellissa. Päivä 3. Savonlinnasta itään ja Imatralle ja rajaa pitkin sitten Vaalivaa vai mikä siellä sitten on ja sitten länteen ja Kouvolan suuntaan yöksi. Mennään. Aamuruuhka. Oishan tohonkin voinut mennä, kun ei kun pitää tuottaa sisältöä someen. Aamu alkoi jo kauniina, vähän kosteutta, taisi olla pikkasen vilpostakin, mutta oli oikein lepposet tunnelmat ajella. Siihen alkuun heti yksi reissun pakkokohteista, eli Punkaharju ja Punkaharjun näköalatie. Se on ollut omalla listalla jo aika monta kertaa, on piirrellyt sen eri vuosien reittiin, mutta jotenkin se on jäänyt aina väliin. Nyt se piti ajaa sitten, kun oli tuolla päin. Punkaharjun näköalatie on kaunis ja historiallinen tie, joka kulkee Punkaharjun kansallispuiston halki. Tie on noin 10 kilometriä pitkä ja tarjoaa upeat näkymät Saimaalle ja Punkaharjun kallioille. Punkaharjun näköalatie on avoinna ympäri vuoden, mutta talvella tie on suljettu autoliikenteeltä. Punkaharjun näköalatiellä on useita näköalapaikkoja, joista voi ihastella maisemia. Tie on myös suosittu retkeily- ja pyöräilyreitti. Punkaharjun näköalatie on yksi Suomen kauniimmasta teistä. Se on ehdottomasti vierailun arvoinen, jos olet matkalla Punkaharjulle. Droneakin piti lennättää ja sitten tuollaiset komeet kuninkaalliset heilutukset ja pikkasen muuta lennätystä ennen kuin matka sitten jatkuu.
Sitten eteen osuu Rautjärven Haukkavuori. Haukkavuori on Etelä-Karjalan korkein kohta ja tarjoaa upeat näkymät ympäröivän järviseutuun. Se on suosittu retkikohde niin paikallisille kuin matkailijoillekin. Vuoren huipulta avautuvat maisemat ovat henkeä salpaavat ja jäävät varmasti mieleen. Haukkavuori on historiallisesti merkittävä paikka, sillä siellä on kulkenut useiden rauhansopimusten rajalinjaukset. Mikäs mukavampaa kuin tommonen, olisiko ollut kilometrin verran moottoripyörä saappaissa ja lämpimänä päivänä kiipeillä sinne, mutta kyllä se kannatti loppujen lopuksi kuitenkin. Ennen Imatraa siinä sitten vielä tuli ihan hauska tämmönen asfalttipätkä. Siinä oli ihan reipasta menoa ja oli korkeuseroa ja mutkaa ja kaiken näköistä. Kaikki hyvin. Jatketaan. Sitten alettiinkin tulla Imatralle. Imatra, Suomen voimakas vesiputouskaupunki. Imatra on tunnettu ennen kaikkea mahtavasta Imatran koskestaan, joka on yksi Suomen suurimmista ja näyttävimmistä vesiputouksista. Kaupunki tarjoaa kuitenkin paljon muutakin nähtävää ja koettavaa, kuten kauniita luontopolkuja, rikasta historiaa ja vilkasta kulttuurielämää. Tällä reissulla ei kyllä noista ollut sitten tietoakaan. Ainoa stoppi Imatralla oli APC:lla tankkaamaan ja lounaalle. Mitä tää bensa maksaa? Yli 2 €. Sama, että unohti. Imatralta sitten kohti Vaalimaata ja se pätkä olikin aika paljon sen rajan läheisyydessä. Siinä oli jotenkin vähän erikoinen tunnelma. Eihän siellä paljon taloja ollut ja rajamerkkejä ja rajapylväitäkin näkyi silloin tällöin. Ja sitten siinä oli vielä Nuijamaa raja-asematkin siinä välissä. Erikoinen pätkä. Siinä sitten rajavartiostokin osoitti toimintakykynsä, kun olivat siinä matkalla ja pysäytti sitten ja kyseli vähän, että onko tettiä ajelemassa ja tämän tämmöistä. Ei siinä sen kummallisempaa. Aivan asiallinen kohtaaminen. Vaalimaalle kun tultiin, niin siellähän oli vastassa sitten Tsar Outlet Village 2018 valmistunut ja varmasti siinä sitten kun rajat on mennyt kiinni niin, ja varsinkin kun sota alkoi, niin jäänyt vähän vähemmälle, eli siitä mentiin konkurssiin ja nyt sitä on yritetty myydä huutokaupassa ja oliko se joku nyt sitten ostanutkin, en tiedä. Siinä sitten Vaalimalla muutenkin ajelin ja kattelin kelloa ja mietin sitä seuraavaa yösijaa, eli
Siis sitten katsoin suosiolla Kouvolasta hotelleja, eli ihan sama juttu kuin edellispäivänä, eli energiat oli ollut jonkun verran vähissä koko päivän ja tuli taas semmonen olo, että eiköhän sitä saunaa ole hyvä päästä. Ja pienen sekoilun siellä Kouvola-sekoilun jälkeen sitten oikein avoinna oleva hotellikin löytyi siitä keskustasta, Skandikki. Ja sitten siellä ilta touhuja ja valmistautuminen seuraavan päivän sorapokeriin.